Entä mitä kuuluu Hanedille? Hän tapaa buntumansa Shafi'in, joka on nuoresta iästä huolimatta jo ammattikalastaja. Haned yrittää pitää huolta, että hän pysyykin kalastajana, eikä alkaisi merirosvoksi. dhinaca kalluunka dhinaca magaalada macmiilka soo socdo oo wada dhibaato dekada dhaag waaye burcabeedku waxaa weydiin kara male hadhow haddii madaxay u dhiftaan ka waran kalluunka wallaahi wax yar waaye reer Boosaasood baad adiga mise meel kale ka timid aniga reer Boosaaso waxaan ku dhashtay laasada waxaan ku dhashtay adigoo mise jir baa bilowday ugu yaraan meeqa sano hadda badda ka shaqaysanaysaa aniga waxa bilaaway 9 jir ah hadtani 12 baa jira Haned valistaa paikallisia nuoria miehiä, että opiskelu ja urheilu ovat merirosvuutta parempi vaihtoehto. Annaga xagga waxaan leenahay jaaliyad aan ku samaysan dhalinyaradeena reer Puntland ah. Marka jaaliyadaas ayaan haddeer isiisay fursadan ay kula hadlo sida burcadbadeeda tahriibta iyo mataqaanaa waxa kale kale dhibaatooyinka kale ee xagjirnimada ay ka mid tahay oo dhalinyarada hadda ku badan yihiin kooxaha ka jira Soomaaliya sida al-shabaabka iyo kooxahan kale. Järjestin nuorille seminaareja, josta puhuttiin merirosvotoiminnan vaarallisista seurauksista ja kerrottiin heille, että se ei ole hyväksi nuorille tämä merirosvous ja tämä myös radikalisoituminen, mikä on toinen ongelma siellä Somaliassa. Midda kale waxyaabaha ay keenayso waxaa ka mid ah dadka deegaanka u keenayso amni xumo iyo mataqaanaa balwadda qamriga iyo daroogada iyo wax walba sahlanaanaysa inay dadka helaan wiil yaro 15 jir ama 20 jir oo weligiis iskuul aadin oo helay 10 milyan oo adag tahay inuu mataqaanaa manage kareeyo lacag badan. Aika moni nuori siellä oli niin kuin tietoinen näistä vaarallisuuksista, mutta heillä oli monet vetosivat syynä siihen, että heillä ei ollut muita mahdollisuuksia edetä elämässä. Tämä niin kuin köyhyys ja kaikki tuommoista edesauttavat tämä merirosvotoiminnan ja radikalisoitumisen ja kaikkien tuommoisten syntyminen siellä. So many warships. Did they help? Problem in Somalia is poverty. Not only in Somalia but in Africa is poverty. So you cannot stop or eradicate poverty by using gunboat. To stop Somali pirates, you need to address the root cause of pirates. First of all, address the root cause of pirates, and then come up with the land-based anti-piracy measures. And land-based anti-piracy measures must involve the local community, the local elders, local church or Islamic leaders, local youth leaders, local women groups. And then from there we come up with a solution, and this must be a long-term solution. Samaan aikaan kun Haned teki merirosvoista ehkäisevää työtään maissa, merellä oli välikohtaus. Samasta Kardon kaupungista kotoisin olevat merirosvot olivat tappaneet 4 amerikkalaista panttivankia kaupattulla jahdilla. Somalilaiset merirosvot tappoivat 4 panttivankeja amerikkalaisia. Sitten he joutuivat tulitaisteluun amerikkalaisten alustuksen kanssa ja heitä nappattiin ja heitä oli 13. Ja se mikä oli ironista oli 8 tai 9 niistä merirosvoista oli siellä Gardon kaupungista. Onko saatu merirosvoja kiinni? No, Miinalaiva Pohjanmaa ei ole kohdannut merellä sellaista toimintaa, missä olisi ollut viitteitä rikollisesta toiminnasta, mutta tällä koko operaatioalueella, missä Euroopan unioni toimii, niin viikoittain ja joskus jopa lähes päivittäin on
on viitteitä rikollistoiminnasta tai jopa sen yrityksiä ja myös onnistuneita aluskaappauksia. Eli sotalaivat jo pelotevaikutuksellaan niin aikaansaavat sen, että rikolliset pyrkivät poispäin niistä sotalaivoista. He pyrkivät pääsemään eroon siitä materiaalista, mitä he käyttävät tässä rikollistoiminnassa. Eli tässä mielessä niin tämä ei ole todennäköistä, että me tavataan. Tietääkseni täällä ei ole oikeastaan niin kuin omaa kiinnitytilaa tässä laivalla. No meillä ei ole varsinaisesti rakennettu, mutta kyllä meillä on mahdollisuus sitten heitä tämmöistä, jos tarvitaan, niin voidaan ottaa tietenkin muitakin merellä pulaa joutuneita kyytiin, mutta ei ole mitään semmoista tiettyä tilaa heitä varten. Näitä on sopivuusmaita, jotka ovat ottaneet merirosvouksen epäiltyjä vastaan kyllä. Mikä nämä ovat? No tähän mennessä niin on ollut Kenia ja Seychellit ainakin. Miksi ne otti sitä? No Kenian kanssa on tehty tämmöinen sopimus ja he ovat sitten jonkun verran, näitä tuomittukin Keniassa. Näiden ihmisen kanssa ei saa puhua kuulemaan. EU ja Yhdysvallat ovat saaneet kiinni Somalian mereltä, ja tähän on se paikka, missä tuodaan ensisijaisesti. Sitten ne siirtyy johonkin muualle. Eli täällä on tosiaankin niin sanotusti paljon merirosvoja tässä paikassa. Here at Shimolateo we have 106 Somali pirates who are waiting trial. They were captured by the European and the American warships and brought into Kenya. Why they bring to Kenya? Because they are not Kenyans. I don't know the reason for which they were brought to Kenya, but there is an agreement, there is an international agreement between Kenya and the countries concerned on their trial here, and we're keeping them here. If those piracy has nothing to do, they didn't attack any Kenyan ships or any Kenyan waters, why Kenya have to take them here? I don't know how this agreement was negotiated. Our role is just the keeping of them. Operaatioesikunta meille ilmoittaa, että mihin nämä merirosvot luovutetaan. Ja tärkeintä tässä on tietysti huomioon se, että me ei missään nimessä luovuteta näitä epäiltyjä semmoiseen maahan, missä on voimassa kuolemantuomio. Kenian lain mukaan merirosvoilla on kuolemantuomio. Näin ollen, niin kuin sanoin, niin Suomi ei voi luovuttaa näitä merirosvouksesta epäiltyjä semmoiseen maahan, missä on tästä rikoksesta säädetty kuolemanrangaistus. Nyt ei ole ensimmäinen kerta, kun maailma reagoi Somalian nälänhätää ja ruokakuljetuksiin. Ensimmäinen operaatio oli jo 90-luvun alussa, kun Somaliassa alkoi verinen sisällissota. Rauhanturvaoperaatio epäonnistui, amerikkalaiset lähtivät, ja Somalia jäi taas sotapäälliköiden armoille. Somalia, it becomes a country where it's only being supported by NGOs and UN organizations. And now you have totally something which is unregulated, aid coming in. You see, whatever you do, nobody to hold you accountable. You see, so the whole thing now, ball game now becomes more into lucrative business. Sotalaivoja on nyt Somalian vesillä ennätysmäärä, 35. Mutta kauppausten määrä vaan kasvaa. Kaupattunut on nyt noin 30 alusta ja yli 800 miehistön jäsentä. Sotilasoperaatio tulee maksamaan norjalaisarvion mukaan noin miljardi € vuodessa. Suomikin maksaa paljon, mitä vähän verrattuna muihin. When the mission came, it's like saying now we are protecting Somali waters. And the pirates say yes, protect Somali waters, and we are going to hijack ships away from Somalia and we bring them to Somalia. More military, more hijacking. Less military, less hijacking. No kun kyselimme paikallisilta päättäjiltä, miten tämä merirosvotoimintaa voisi pysäyttää tai edes vähentää, niin he olivat siitä mieltä, että se on vaikea taistella merirosvoja merellä. Että se on parempi taistella maalla, koska jos he
ottavat kiinni laivoja, niin he tuovat ne rantaviivoille, he eivät jää niin kuin merellä. Eli he ovat aina tekemisissä, he joutuvat aina olemaan niin kuin kontaktissa maalla. runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin marka hore isku dayga isku dayso Finland inay ka qayb qaadato inay Soomaaliya badbaadiso ama wax u qabato maadaama runtii ay tahay haddana dal weligii aan Soomaaliya eed ka gelin maxaa yeelay wadamada aan yani weligood la arag oo aan wax xiriira Soomaaliya dhex marin waxaan wanaag ahayn waa la soo dhaweynaya kalsoonaa lagu qabaa laakiin waxaan ku talin lahaa ka dowlad ahaan dowladda Finland oo dowlad runtii wax ka qaban karta maanta arrimaha ka tagan Soomaaliya in ayan ku mashquulin iyadana kuwii ka horreeyay wixii ay ku mashquuleen oo in badda maraakiib la iska dhigto badda la saarnaado aan la soo degin wallaahi waxaan arkaa kharash fara badan bay ku bixiyaan maraakiibtoodan iyo badaha ilaalintooda wax badanna kama suurto galaan waxaan anigu aragtaan u arkaa haddii la doonayay in badhacdadeedan iyo wax la joojiyo in la sameeyo in kharashka ay maraakiibta gelinayaan dadkan lookalkaa la geliyo waayo fishermankan badhacdadeeda noqonaya iyaga laftooda shaqo loo abaro wax keentay shaqa la'aan Finland oo kale haddii coast guard baa jira fisherman baa jira fara badan oo iyaga laftooda inta la tareerigareeyo ilaalada badda loo adeegsan karo wax badanna ka tari kari lahaa marka kuwaasoo kale anigu soo jeedin lahaa inay wadamada lacagta badan gelinaya ay dhulka Soomaaliyeed ama Somaliland baa noqotay lacagta geliyaan iyaga ciidamo laga qoro ilaaliya kana kharash yar kana wax tar badanaya marka halkaan laga soo diray When you have 35 warships in Somalian Sea, but then still they couldn't stop those pirates. I say they cannot stop it and they will never stop it. The heavy header had a fishing vessel arrested by these mariners. Why? See no evil, hear no evil, speak no evil. When you see evil, say this is evil. You can stop it. But if you hear no evil, you speak no evil, and you see no evil, you won't stop it. So evil problem Somalia is land-based problem. So go and solve problem in the land, over land. Then we solve the problem at sea. أبينا وحسكا بسارة بسكيس أبو يعني تسيوا كبحية تكده سكجليا تكده سقونا سكيلا جاي سكجل بي اللي فوق برتانية تكده سانك شقيستا واللي يقانا ومضوا دوايت قانا هنا تكده كشقيستو يا إلهي سقديني يقسيو تكده سانكونو لاي Tässä oli illan silminnäkijä. Jatkakaa keskustelua. Onko sotalaivoista hyötyä? Ratkeaako merirosvo-ongelma merellä vai maalla? Oikein hyvää illanjatkoa.